No niin, tervetuloa hyvä huutokauppaväki tähän vapaaehtoiseen ympäristön ja luonnon suojelutapahtumaan. Tässä on vähän poliittistakin asiaa, mutta enimmäkseen luonnon suojeluun, meren suojeluun liittyvä tapahtuma. Tänään jaetaan 1000 tuotetta kierrätetystä muovista valmistettuja ja luonnonsuojeluun liittyen merensuojelu on tärkeä asia. Ja täällä jaetaan tänään myös sellaisia tuotteita, jotka on ollut jo meren pohjassa kymmeniä vuosia. Ja siitä on tehty erilaisia koukkuja ja lenkkejä. Niitä jaetaan tänään huutokaupalla, eli siinä me emme tarvitse rahaa, vaan tarvitaan ääntä. Ennen sitä huutokauppaa tulee semmonen huutokauppajulistus. Siinä muistaakseni Mäntylän Matti tekee semmoisen pienen julistuksen ja kertoo, millain tämä huutokauppajuttu täällä menee. Sitten meillä on täällä Mirva Heino on saanut näihin ämpäreihin osan kuvansa ja nimensä ja numeronsa. 5 eri puoluetoimistoon otimme yhteyttä ja yksi puoluetoimisto vastasi ja sieltä Mirva Heino oli mukana. Että hän oli ainoita, joka halusi tätä merensuojelua tuoda julki ja sen tähden pyydämme Mirvaa tänne. Hyvää lauantaipäivää kaikille. Nosta vasen kätesi ylös, jos kuulet mua. Kuuluuko vai käytänkö enemmän ääntä? Ääntä tarvitaan tänään. Elikkä mun nimi on Mirva ja oon eduskuntavaaleissa ehdokkaana, niin kuin ootte varmaan kuvaa jo nähnytkin ja kuten Maja tässä jo toteskin. Ikä ry ja sitten nämä tuotteet, miksi ne on mun vaalikampanjassa mukana, niin tiedätte, että jokainen ehdokas satsaa vaalityöhön ja olette varmasti saanut kyniä ja karkkia ja kahvia ja pullaa ja jos jotakin suuhun laitettavaakin. Ja kun mä luin tämän ikätuotteen kampanjaa ja heidän ajatusmaailmaas, niin siinä meikäläiseen yhdistyy tasan tarkkaan teotkin. Eli ei pelkästään sanat, vaan myös teot. Työllisyys on mulle hurja tärkeä asia ja olen saanut työskennellä osatyökykyisten, vajaatyökykyisten henkilöiden kanssa. Eli mä oon sairaanhoitaja koulutukseltani ja teen sitä joka päivä. Ja tässähän ikätuotteella niin on kuntouttavaa työtoimintaa ja työllisyysmäärärahojen oikeanlaista käyttöä, jotta ihmiset verkostoituu, tapaa toisia ihmisiä ja tekee merkityksellistä työtä. Silloin tarkoitus ja kyllä me ihmiset sellaisia laumasieluja myös ollaan, että me tarvitaan toinen toistamme. Ja niin mä haluan nyt olla käytettävissä näissä vaaleissa ja mulla on ihan samalla yksi ääni kuin sinulla. Ja toivon, että äänesi käytät harkiten ja toivottavasti menet äänestämään joka tapauksessa. Nukkuvia puolue on tänä päivän Suomessa suurin puolue. Yli 30% on veikattu, että jää äänestämättä. Ja se tuntuu musta aika karulta kuulla. Ja kun mietitään sitä asiaa, että millainen äänioikeus on Suomeen saatu ja varsinkin meillä naisille, on tänä päivänä maailmassa olemassa maita, missä äänioikeutta ei ole olemassa. Ja nyt kun mietitään tätä ympäristöä ja luontoa, niin haluan, että omilla lapsillani, joita jo 2 on, niin on tää hyvinvoiva ympäristö ja hyvä ilma elää. Ja tietysti meitä kanssaihmisiä tarvitaan. Mut ihanaa, että olette täällä tänään paikalla ja pian huudetaan ja ääntähän meistä löytyy. Kiitos, että olette mukana. Kiitos Mirva. Ja Mirvan kannattajajoukot jakelee tuolla tollasia numerolappuja. Te voitte ottaa niitä, jos haluatte saada tänään hyviä tuotteita. Voitte myös huutaa ihan omaa puoluettanne tai jotakin muuta juttua. Mutta nyt Matti Mäntylä astuu lavalle ja anna hänelle puheenvuoron. Kiitos. Mutta hyvät kansalaiset, medborgare. Luen päätöksestä Bryssel.com 2014 397
Final johdannon toimintaperiaatteesta. Määränpäänsä ovat kokeneet monenmoiset muoviset tavarat. Valvontalaitteet Itämeren pohjassa. Älkööt niitä hävittäisi polttamalla tahi hautaamalla, vaan annettaisiin niille uusi käyttötarkoitus, jotta emme syyllistyisi suureen pahaan ja tukisi maailmalla lapsityövoiman käyttöä ja aiheuttaisi suuria ilmasto-ongelmia. Suotakoon Ikä ry:n toiminnan tuottavan työtä sekä ilmaston ja luonnon suojelua ja lisäämällä kierrätettyyn raaka-aineeseen ripaus elinkaarta. Näin ollen siunausta ja voimaa alkavalle kierrokselle. No niin, se oli hieno julistus. Itku melkein tuli silmään, niin kuin joulunakin aina tulee. No niin, aljetaan huutokauppa tällä sekunnilla, eli se alkaa nyt. Ja otetaan ensimmäinen tuote sieltä ämpäri, ja siitä ketä on siellä monta ämpäriä heti jakamaan siitä. 3. kerta sinne lähti, ämpäreitä lähti ainakin 50. Jono vaan. Ja sinne vaan rouva jono, kättä ylös, sinne lähtee lisää. Siellä on jo jono. Nostakaa kättä, nostakaa jalkaa. No niin, ja sieltä kättä ylös, ketä haluaa ämpäri. Siellä oli rouva, siellä oli herra vielä käsi ylhäällä. No niin, ja sieltä lähti ämpäri ja kättä ylös. 3. kerta on lyöty monta kertaa. Messääkin Lehtonen hakemaan 1 ämpäri. Vielä on jäljellä muutama 100. Tulkaa äkkiä hakemaan, kaikille ei riitä. Hakekaa ihmeessä äkkiä, muuten meidän ennätysyritys menee pipariksi. Ei olla ikinä näin paljon jaettukaan huutokaupassa tavaraa. Oho, toikin rouva hakee jo 8. kertaa. Ei haittaa mitään, ota vaan. Ottakaa vaan. No niin, ja siitä makkaraa syövä taksimies, antakaa sille 2 ämpäriä. Se on ilman muuta, eikö se hakeekin kukkaruukkuja? Noin, siellä on kättä ylhäällä ja 3. kerta sinne menee. Teatterimies Matillekin täytyy antaa 1 ämpäri. Matille kans, kun se avasi tilaisuuden. Ja siinä näette, Matti laittoi kukkaruukun päähänsä. Sillä on monikäyttöinen tarkoitus tuolla ruukulla. Täällähän on kylmä, jolle ei ole pipoa, niin voi laittaa ton kukkaruukun päähän. Ämpärit alkaa ole loppu. Onko muutama vielä jäljellä? 10 vai 7? 7 ämpäriä jäljellä. Kannattaa äkkiä tulla hakemaan. Ei maksa mitään. Makkaroita saadaan aina, kahvia saadaan aina, suklaata, ilmapalloja, mutta harvon ämpäreitä, kukkaruukkuja, koukkuja. Tule hakemaan, mies vaan. Tule hakemaan, sulla on ämpäri, niin pääset illalla saunaan. Ja siellä jo tapellaankin viimeiset. Kyllä niitä riittää. No niin, huutokauppa kestää vielä muutaman minuutin. Ei ole 5 koukkua enää jäljellä, nyt kannattaa juosta. Vielä muutama koukku. Vielä on muutama koukku Mirvalla kädessä. Kannattaa hakea. 3 ämpäriä vielä jäljellä. Pian loppuu. No niin, tämä on tällainen kiva leikkimielinen tilaisuus ollut tänään. Huutokauppa on minun puolestani loppu. Kiitoksia minun osaltani loppu. Mirva jatkaa. Joo, kiitos vielä. Mirva jatkaa. Kiitoksia kaikille. Toivottavasti ääni kantaa. Tänään on lankalauantai ja tiedätte, että mitä lankalauantaihin perinteeseen kuuluu. Osataan arvioida, ennustaa tulevaa. Ja nyt kun mietitään puolessa tunnissa, tämä porukka, joka tässä oli, 1000 tuotetta jaettiin. Tehdään 19.4. ihmeitä ja vedetään tämän Poriin nyt sitten äänipotti. Me kyetään siihen tämän ajatuksen myötä. Puolessa tunnissa 1000 ihmistä läsnä. Kiitos. Oikein hyvää pääsiäistä kaikille ja pidetään toisistamme huolta. Lämpimin halauksin kiitän ja niiaan.